Teacher saa Kari Rosimo. Lähtö hyväksytään, kaksi Hetviina laukkaa lähtöön. Lyhyt laukka numerolle 3 Capri. Se on kuitenkin nopeasti ravi askeleilla ja kärkiporukassa. Yksi tähti säikke kärkeen, 6 Issakan Poutasen kantaan. 5 Eeti etenee johtavan rinnalle. 4 Tempaisu toisessa ulkona, 3 Capri kolmas ulkona. 7 Huumaava Eeva hakee paikan kolmannesta sisältä. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Kärjessä on suosikki 1 tähti säihke, lähes yhtä paljon rastittu 3 Capri. Se taivaltaa kolmannessa parissa ulkona. Johtavan rinnalla on 5 Eeti ja vaatii nyt vauhtia, kun mennään ensimmäistä kertaa takasuoraan. Kärkikaksikkoon hyvässä vauhdissa. Avauspuolikassa kellotetaan numeron 1 tähti säihke nimin aikaan 29,0. Kärkiporukkaan on imaussut mukaan myös 11 Turbulenssi, on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Turbulenssi tulee sisärataa viimeisenä pääporukassa. 9 Kake hekutti kolmannen kautta takajoukoista eteenpäin ja saavuttaa nyt pääporukan. 1300 metriä runsaat on matkaa maaliin ja kädessä jatkaa 1 tähti säihke. Sen taakse on kääntänyt 5 Eeti toista rataa näin ollen ensimmäisenä, 4 Tempaisu, 3 Capri on toisessa parissa ulkona ja etusuoraa tullaan. 9 Kake on edennyt kolmanteen ulos, sitten 6 Issakan Pouta tulee kolmas sisällä, 4 sisällä, 7 Huumaava Eeva, 5 sisällä, 11 Turbulenssi. Etusuoraa tullaan ja suosikin tahtiin 1000 metriä mennään aikaan 30,0. Tasaista menty lähdetään viimeiselle kierrokselle. Pääporukkaan päässyt mukaan myös 12 Pertturi, 10 Villihuuma ja 2 Hetviina. Viimeinen kierros on käynnissä. 1 tähtisäikkö on johtanut juoksuun jokaista metriä. 4 Tempaisu on puolittain rinnalla. 5 Eeti seuraa johtavaa. 3 Capri on toisessa parissa ulkona. Ja matkaa maaliin on runsaat 800 metriä. 6 Issakan Poutta kolmantena sisärataa pitkin. Rinnalla on 9 Kake. Sitten sisärataa seuraavina 7 Huumaava Eeva. 11 Turbulenssi. 12 Pertturi. 10 Villihuuma ja 2 Hetviina. Viimeistä kertaa takasuoralle 1 tähtisäikkö jatkaa kärjessä. 4 Tempaisu on sen rinnalla. Tempaisu on kolmos suosikki. Suosikki johtaa ja kakkosuosikki on toisessa parissa ulkona ja tuo kakkosuosikkahan on 3 Capri. 30,5 on kolmas puolikas, eli todella tasaista vauhtia on menty ja lähdetään viimeiselle 500 metrille. 1 tähtisä ehkä johtaa edelleen. 4 Tempaisu on aivan rinnalla. 3 Capri on toisessa ulkona. Kolmas ulkona 9 Kake. Johtavaa seuraa 5 Eeti. Se on vailla kiritilaa. 6 Issakan Pouta on kolmas sisällä. 4 sisällä 7 Huumaava Eeva ja runsaat 300 metriä matkaa maaliin ja 3 Capri räväyttää kiriin toisesta ulkoa ja etenee vahvasti. 1 tähtisähke johtaa, 4 Tempaisu rinnalla, 3 Capri tulee vahvasti kolmatta. Kirikaustolle on luovinut myös 6 Issakan Pouta, se on nelos suosikki ja tulee hyvin kolmatta. 3 Capri on siirtymässä kärkeen, kun 100 metriä matkaa maaliin, mutta sille vastaa 1 tähtisähke, nämä rintarinnan. Tähtisähke on sisällä, Capri on rinnalla, tiukkaa vääntö ja tähtisähke kontraa ja kontraa ykköseksi. Lähdössä 5, viimeiset 500 metriä, 25,5, sista femmun ratsuuku 5,5. Ja lähdön 6, Toton Elepelin avauksen. Esittelyyn on nyt aikaa 10 minuuttia, 10 minuuttia till the filering lop 6.
Tohina, voltti, rinkilät. Menikö kaikki? No, miten kaikki meni? Kaikki meni hyvin. Että tämä on nopea tuosta voltista. Ja sitten vielä kun meillä oli sisärata, niin ei siinä ollut sitten hadapäivää. Että siinä oli keulapaikka, oli vähän niin kuin selviä. Mites toi matkavauhti, kuinka tyytyväinen olit siihen ja kuka se määräsi? No se oli ihan sopivaa, että ekalla takasuoralla tuli hetki aikaa vähän prässiä, mutta sen jälkeen saatiin aika lailla sovinnossa ajaa tota koko matkaa. Ja viimeisessä kaarteessa tuntui vielä, että tässä on miljoona jäljellä, ettei houttu hädäpäivää, mutta ruotsalaisen Jani Hevonen tuli kyllä tosi hyvin tota loppuun, että siinä hetki aikaa oli jo Jani Lyliot. Niin miten toi tarkalleen ottaen meni toi loppusuoran taistelu, kun näytti ulospäin, että Capri tulee melkein vähän niin kuin heittämällä väkisin rinnalle ja ohi, mutta lopussa kuitenkin oli ihan silmin nähtävä ero taas teidän hyväksi. Joo, se on ihan totta, että mulla oli vielä sitten tuossa mä en kauheasti ollut käskenyt ennen noita loppumetrejä, niin tammat löytyi sitten vielä yksi pykälä siinä lopussa, että se oli ihan hyvä. No vaikka tässä ei tyylipisteitä raviurheilussa jaeta, niin näytti jotenkin niin kuin äärimmäisen tasapainoiselta ja terävältä tamman meno. Miten itse kuvailet tätä hevosta? Joo, tämä on just semmoinen Suomen hevos tamman parhaimmillaan, että hienolla tyylillä menee ja muutenkin mukava hevon. Lämpimät onnittelut. Paljon kiitoksia. Ja vahvistetaan lähdön 5 voittajaksi numero 1 Tähti Säihkä ja Harri Koivonen, voittotulos 29-0. Ja näin on saapunut voittajakehään lähdön 5 sankaritar numero 1 Tähti Säihkä. Lähdön 5 oli K-Market ylivetolähtö. Tähti Säihkettä ohjasti Harri Koivonen, Jouni Miettinen valmentaa. Aikapojat-tiim ja Markun talli Pori Seinäjoki Akselilta omistavat ja Kyösti Herman on kasvattanut hevosen. Voittotulos 29-0, oikein lämpimät onnittelut. Ja voittajaa onnittelemassa kauppias Jouni Monto. Ja tässä vielä kunniakierroksella toisen 6-5 kohteen K-Market ylivetolähdön